Moi! Kurkkaillaan tällä kertaa taas tuoksusuihkeiden pariin. Ja olen aiemmin Avonin tuoksusuihkeet esitellyt ja kertonut niistä vähän niin kuin tarkemmin. Mutta nyt käydään ihan vaan tälleen kertauksena läpi, sillä muutama uusi on tullut. Tai onko tämmöinen yksi? Ja aletaan ensin tästä, mikä töröttää kuvassa. Eli ehkä yksi niitä harvoja tuoksusuihkeita, joka on Avonilla yhä myynnissä, eli Cherry Blossom, kirsikan kukka. Ja todella moni Avonin tuoksusuihkeista on semmoisia, että se koko sarja on lopetettu, tai sitten on ollut kausituoksu, ja ne on aina pikkuhiljaa poistuneet, mutta tää on tosiaankin ihan tyhjä. Sitten otan nämä kausituoksut, nämä on viime vuoden, elikkäs karunvatukka ja vanilja sekä karpalo ja kaneli. Nämä on itse asiassa ihan omia höpöjä, niin nämä on nyt niin kuin poistumassa pikkuhiljaa, kun sesonkin aika on mennyt ohi. Ja itse tykkään enemmän tästä karunvatukka vaniljasta, mutta ei tämäkään toinen huonompi ole. Sitten tää on yksi poistunut, granaatti, omena ja mango. Tää tuotesarja poistui jokunen aika sitten, ei ole kovin pitkä aika. Tää on semmonen tosi hedelmäinen. Ja tuoksuu ehkä enemmän tuo mango. Mulla on hyvin jännä. Sitten tää taas puolestaan on yksi uudempia tai uudehkoja, kookos ja tähtihedelmä. Ja ihan uusin on mansikka ja valkosuklaa. Tää on ollut myynnissä aiemminkin vuonna 2012-14 välillä. Itse kun aloitin, niin tätä oli silloin niin kuin uutuutena, mutta se tuli nyt tänä vuonna uudestaan, ja tästä löytyy tuoksusuihkeen lisäksi suihkukeeli ja vartalovoide, muistaakseni. Sitten taas kukkaista magnolia. Tässä on hyvin samanlainen ulkoasu tuon kirsikan kukan kanssa, tää on vaan magnolia on vähän hempeämpi, pinkki. Sitten löytyy appelsiinin kukka. Tää ei ole semmonen tuoksultaan appelsiinimainen, vaan tosiaankin enemmän tuo niin kuin kukkamainen. Eli ei ole semmoista selkeää appelsiinin tuoksua. Sitten passionhedelmä ja pioni. Tämä on muistaakseni poistunut myös. Itse asiassa en ole varma, oliko se sittenkään tämä, joka on poistunut kokonaan, vai oliko se tämä. No jompikumpi, joko molemmat on poistuneet tai vaan toinen. Ei vaan muista tämmöisiä asioita, kun ne uudistuu niin nopeasti. Sitten Planet Spalta löytyy kaksi. Nämä on hieman arvokkaampia. Nämä on normaalihinnaltaan yli 10. Ja tässä on Sweet Sensuality jasmiinin öljyllä. Ja sitten on tämmönen yötyynysuihke kamomilla ja laventelilla. Sitten punainen ruusu ja persikka. Jasmiini, eli tää on taas kukkatuoksu. Sitten myöskin uudehko manteli ja Lily of the Valley. Eli tää on joku lilja kai. Ja viimeisenä sitten Pink Daisy and Cinnamon Lemon. Eli sitruunaa ja taas tämmöistä vähän kukkaista tuoksua.
Ja tässä oli kaikki mun Avonin tuoksusuihkeet. Parin kampanjan päästä, muistaakseni 9 kampanjassa on tulossa uusi sarja. Se oli Veri Grape ja jotain. Ja se tuoksupalleroista tuoksu tosi huumaavalle. Eli se pitää laittaa tilaukseen. Ja tämmöisiä tällä kertaa. Nähdään taas seuraavilla videolla. Moi moi!